Hei, olen Ursula Juvonen Elosta. Tiesitkö, että kaikki yrityksesi työeläkevakuutusasiat voit hoitaa kätevästi Elon verkkopalvelusta? Voit tarkastella vakuutuksia, maksaa laskuja ja tehdä maksujärjestelyjä, tulostaa todistuksia ja tarkastella tulorekisterissä ilmoittamiasi tietoja. Yrityksesi kasvaessa hyödyt monipuolisista työkykyjohtamisen työkaluista. Saat käyttöösi koko yrityksesi kattavat raportit ja kuntoutus- sekä eläketiedot. Elon verkkopalvelun avulla juoksevat asiat hoituvat nopeammin ja pysyt tehokkaasti ajan tasalla yrityksesi eläkevakuutusasioissa. Palvelusta näet selkeän kuvan yrityksen työkykyjohtamisen nykytilasta. Näin pystyt ennakoimaan riskejä ja suunnittelemaan tärkeää kehitystoimintaa pitkälle tulevaisuuteen. Kaikki tarvitsemasi tiedot ovat tallessa helppokäyttöisessä palvelussa aina kun tarvitset niitä. Luo itsellesi käyttäjätili, niin Elon verkkopalvelu on käytössäsi missä tahansa vuorokauden ympäri ja myös mobiilissa.